Moikka! Mä en ole pitkään aikaa jakanut teille mun tämän hetken suosikkeja, joten mä ajattelin, että mä teen sen tänään. Kerron vähän teille, että mistä mä oon tykännyt tässä viime aikoina. Aloitetaan vaikka vaatekappaleella, joka mulla on päällä. Mun Aladdin-paita Disney Storesta, Oh My Disney-kokoelmasta. Tää on yksi parhaita ostoksia, mitä mä oon tehnyt Disney Storesta. Tää paita on aivan ihana. Tää on vähän iso mulle, koska mä oon jotain Amerikkakokoja ja mä aina otan mediumin, vaikka mä voisin ottaa vähän pienemmän. Mutta ei se mitään, mä tykkään löysistä teepaidoista. Ja tää jotenkin, tää on niin ihanaa materiaalia, tää on aivan ihanan näköinen. Mä vaan rakastan tätä koko paitaa, tää on aivan ihana. Ja niinku... Mitä muuta mä kertoisin tästä? Mä tykkään tästä paidasta. Ja se näyttää kivalle ja tuntuu kivalle. Sitten yksi kosmetiikkatuote. Mä ostin tän Prismasta ihan vaan silleen kokeilumielessä, koska mulla oli tarve uudelle huulirasvalle, semmoselle, mitä mä voin pitää mun työlaukus koko ajan. Ja mä rakastuin tähän. Tää on Purple Tree Multi-Purpose Skincare. Tää on tällaista Miracle Balm, ja mun on tuoksussa pomegranate, eli granaattiomena. Ja tää ei oo pelkästään huulirasvaa, tätä voi käyttää niinku kaikkialla periaatteessa. Tätä voi käyttää käsirasvana, just huulirasvana. Sitten voi käyttää vaikka siis naamallakin. Mä oon käyttänyt tätä pari kertaa naamalla ja tää on ihanaa. Tätä voi käyttää myös esimerkiksi, mulla on hiuksissa hirveästi näitä baby hair, jotka on niinku ylhäällä koko ajan. Niin mä saan tällä oikeasti tosi helposti ne vaan silleen alas ja niinku kuosiin. Ja siis isoin plussa on se, että mun ei tarvi kantaa nyt niinku miljoonaa eri rasvapurkkiä mun työlaukussa, koska mulla oli aikaisemmin, mulla oli jotain pieni purkki hiusvahaa, mulla oli käsirasva, mulla oli huulirasva, mulla saattoi olla kynsinauha öljykin välillä mukana. Nyt ne on kaikki tässä yhdessä pienessä purkissa, niin tää on niinku, ja tää toimii tosi hyvin, niin tää on niinku ollut semmonen pelastus kyllä siinä mielessä, että mun työlaukku sai vähän painoa pois. Mujin, se on semmonen ihana japanilainen kauppa. Siellä myydään vaikka ja mitä. Japanissa siellä myydään tyylihuonekaluja ja ruokaa ja kaikkea. Suomeen ne toi viime vuonna ekaa kertaa pop-up-myymälän ja nyt se on tänä vuonna tullut taas kamppiin. Se on johonkin tammikuun loppuun asti vissiin. Siellä neljännessä kerroksessa kannattaa käydä. Mutta mitä mä rakastan Mujilta on niiden kynät. Ja mä kävin tietenkin hamstraamassa näitä kyniä sitten. Ne oli ekalla viikolla tarjouksessa euron kappale, joten hamstrasin ihan hyvin eri värejä ja kaikkea. Mä tykkään ihan tästä mustasta mun siis kalenterikynänä, journal-kynänä. Mä käytän tätä kaikkialla. Tää on paras kynä ikinä mun Coleton lisäksi. Mä tykkään mun Coletosta myös, mut Mujin kynät on ihan niin kuin tällaisia pieniä, nämä mahtuu niinku mukaan hyvin kaikkialle. Esim. Kun mulla on bullet journal aina mukana, niin mulla on sitä aina myös tää mukana. Mut joo, mä tykkään näistä 0,3 kaseista ehkä eniten, mut mulla on myös 0,5, koska niitäkin on kiva käyttää välillä. Mä käytän niitä siinä mun journalissa yleensä, mut sit 0,3 kasit on kivempi johonkin bujoon ja tämmösiin. Sitten mä ostin Mujilta yhden vähän isommankin jutun ja oikeesti mä en oo katunut tätä niinku hetkeäkään. Tää oli niinku rakkautta ensisilmäyksellä melkein. Mä ostin repun. Tää reppu on oikeesti ihan vaan tämmönen yksivärinen harmaa, mutta mä halusin laittaa tähän kaikki pinssejä ja kangasmerkkejä ja tämmösiä. Ja tää on nyt mun työreppuna. Mä pidän tätä kyllä muutenkin, esim. Jos mä lähden jokin kaupungille tai jotain, koska tää on ihanan tilava ja koska mä oon kahdessa eri niinku työpaikassa, tai silleen, että mä oon samassa työpaikassa, mutta meillä on kaksi eri myymälää, niin se, että kun mä oon koko ajan jommas kummas, niin mä en hirveästi pysty mun työkaappiin vaan silleen jättää tavaraa, vaan mun pitää kantaa niinku puolet mun elämästä mukana koko ajan. Niin tää on ollut aivan ihana siihen, mä en tiedä, miten ne on onnistunut siinä, että tää ei oikeesti tunnu niin painavalta kuin mitä tää on. Ja yksi plussa tästä, niin tässä on läppäritasku. Että sit kun mä lähden johonkin
matkalle tai jotain, niin mä saan mun läppärinkin niinku suojattua tonne, koska se on ollut yksi mun ongelma, että mulla ei ole läppärillä mitään koteloa tai mitään. Ja sit mä vaan tungen sen mun reppuun kaikkien muiden tavaroiden kanssa. Mut tässä on läppäritasku ihan erikseen ja kaikkea. Ja niinku, mä vaan rakastan tätä reppua. Ja mä oon vähän miettinyt, että mä voisin ehkä tehdä What's in my bag-videon, koska mun repusta löytyy kaikkea tosi randomia. Musiikillisesti mun tän hetken lemppariartisti on Gabby Hanna, eli The Gabby Show YouTubessa. Mä oon vaan rakastunut Gabbyn musiikkiin, sillä on vasta jotain 3 biisiä mun mielestä. Mutta siis ne on jotenkin niin samaistuttavia ja mä niinku... En mä tiedä, mä vaan tykkään sen musasta ihan sikana. Ja mä oon kuunnellut sitä nyt niinku silleen ihan älyttömästi tässä viime aikoina. Mun lemppari on varmaan Honestly ja Honestly Encore. En mä tiedä. Ne on niinku silleen... Kun ne on laitettu siihen musavideoonkin niinku yhteen, niin mä tykkään jotenkin niistä silleen yhdessä. Mut musavideoista paras on Out Loud, koska se loppu on niinku... I was shook. Mut joo. Sit mä en ikinä ajatellut, että mä puhuisin animesta mun suosikit videolla, mutta... Mä löysin animen, josta mä tykkään ihan sikana. Ja se oli niin samaistuttava, kun mä katsoin sitä. Siis ne jaksot on tosi lyhyitä. Ja sitä on vissiin tulossa vaan silleen tyyliin 12 jaksoa. Ja mä oon ihan niinku sad, koska kerrankin mä löydän jotain hyvää ja sit sitä tulee vaan ihan vähän. Mut tykkäsin tästä animesta ihan sikana. Sen nimi on Schoolface Bookseller Honda-san. Ja se on tosiaan, se sijoittuu kirjakauppaan ja se kertoo kirjakaupan työntekijöistä. Ja tämä päähenkilö Honda-san on luurenko. Ja siis se animo jotenkin vaan, se on niin hienosti tehty. Siinä ei kellään tavallaan työntekijällä ole, niin kuin niiden kasvoja ei näytetä. Tai silleen, että niillä on kaikilla jotain maskeja, yhdellä on paperipussi päässä. Mut silti ne saa niinku kerrottua niiden tunteita tosi hyvin ja silleen, siis... Ja sit kun mä oon ite kirjakaupassa töissä, niin se on vaan tosi samaistuttava. Mä huomasin, että mä nauran tosi paljon asioille, joita mä koen ite töissä, jotka ehkä kiukuttaa mua mun työssä. Niin sit ne oli tehnyt sen niin hauskasti, että mä pystyin nauraa kuitenkin niin kuin niille siinä animessa ja mä niin arvostin sitä. Et se oli niin samaistuttava ja se oli niin hauska. Ja siis just kun mä en oo oikein kattonut animea, niin se on jotenkin niin, ne on niin ekstra, ne on silleen niin isosti tekee kaikki tunteet ja tälleen. Joten ehkä mä nauroin silläkin, koska mä en oo vaan kattonut animea oikein ikinä hirveästi. Sitten toinen juttu, mitä mulla ei vissiin ole myös ollut mun suosikit videoilla, on pelit. Mutta nyt mä löysin jotain niin hienoa, että mun on pakko kertoa teille. Nää on kerran pelattavia pelejä, mut oikeasti kaikensa raha-arvosta. Tää on Exit, pakohuonepeli. Näitä on 3 erilaista, ainakin tällä hetkellä. Ja mä oon pelannut tämän Hylätyn mökin, ja sit mä oon pelannut salaisen, mikä se on, salainen laboratorio tai joku semmonen. Ja sit on joku Faaraan hautakammio vielä, se mä ostin mun perheelle joululahjaksi. Ihan vaan, koska mä haluan pelata nää kaikki. No siis pakohuonepelejä. Ja täällä on semmonen, tän osan mä voin varmaan näyttää. Näissä on aina joku vihko, ja sit täällä on läjäkortteja. Ja... Onks mulla sitä vielä? Sitten täällä on tämmönen, minkä avulla selvitetään, että onko sä ollut oikeassa. Ja tänne laitetaan erilaisia koodeja. Mut siis tää on kerran pelattava sen takia, koska tätä pitää leikellä ja repiä ja kaikkea mahdollista. En näytä enempää, koska jos joku haluaa pelata, niin mä en halua, että spoilaannutte mistään. Mut siis... Nää pelit, mä en ymmärrä, mitä joku on osannut tehdä pakohuonepelin niin tämmöiseen muotoon, koska nää on aivan upeita. Mä pelasin ensin sen salaisen laboratorion, se oli ihan tosi kivaa. Mä pelasin sen mun isän kanssa. Ja sit mä pelasin tämän Hylätyn mökin mun kaveri Vilman kanssa. Ja niinku,
Meillä oli niin hauskaa oikeasti, että tässä kestää silleen 1,5 tuntia suunnilleen. Mä oon ainakin pelannut molemmat pelit silleen 1,5 tunnissa. Ja tässä varsinkin, tässä hylätysmökissä, tässä oli pari kohtaa, kun me oltiin molemmat silleen oikeasti mind blown, koska miten ne on keksinyt tommosia juttuja. Niin kun, mä en malta odottaa, että mä pääsen pelaamaan sen hautakammion, koska siinäkin on kuulemma ihan sikahienoja just tommosia mind blown hetkiä. Tää oli vaan niin, niin hienosti tehty, ja jos te ootte ikinä halunnut pakohuoneeseen, mutta teillä on joko ahtaan paikan kammo, tai ne on liian kalliita, tai te ette vaan päässyt menemään, niin suosittelen näitä. Koska siis mä oon halunnut pakohuonepeliin vaikka kuin pitkään, mutta mun ei ole vaan tullut mentyä. Ja sit mä ostin näin, ja nyt mä oon niin enemmän vaan silleen, että mä haluan semmoseen. Mut mahtavaa viihdettä ja just semmosille ihmisille, jotka haluaa kokeilla pakohuonepelejä. Ja viimeisenä multa löytyy vielä pari kirjaa. Mä aloitan vaikka tästä. Wondersmith. Tää on Nevermoren jatko-osa. Onko tää Meinioseppä suomeksi? Tää suomennos ilmestyy joskus ensi keväänä, jos nyt oikein katoin töistä. Mut siis tää oli niin hyvä. Tää on aluksi vähän semmoista world building, eli luodaan sitä maailmaa, missä tää koko asia tapahtuu, koska ensimmäisessä kirjassa sitä ei hirveästi päästy luomaan. Mä yritän puhua silleen, että koska mä tiedän, että kaikki ei ole lukenut Nevermorea, lukekaa Nevermore, se on ihana. Mutta siis tää on tosi paljon ensin semmoista maailmanluontia, mutta sit niinku tää oli vaan... Mä tykkäsin ehkä ykkösestä sit niinku Nevermoresta itsestään vähän enemmän, mutta tää oli silti tosi hyvä ja mä en malta odottaa kolmosta. Siis kun tästä kirjasta on niin vaikea puhua, kun mä en halua spoilaa mitään Nevermoresta. Mut niinku jos ootte lukenut Nevermoren, niin lukekaa tää. Tai odottakaa, että se suomennos tulee joskus maaliskuussa ja lukekaa Meinioseppä. Siis sillä suomalaisella versiolla on niin ihanat kannet. Mä en malta odottaa, että se tulee, että mä saan senkin sit käsiini. Ja sit kirja, josta mä voin ehkä puhua enemmän, on Hank Greenin An Absolutely Remarkable Thing. Mä oon hypettänyt tätä jo Instagramissa ihan sikana. Mä hypetän tää oikeesti kaikille, koska tää on niin hyvä. Mä toivon, että ne tekee tästä suomennoksen, koska mä haluan, että oikeesti kaikki pääsette lukemaan tän. Tää on tällä hetkellä vaan englanniksi. Hank Green on siis John Greenin veli. Nehän tekee YouTube-videoita yhdessä Vlog Brothers-kanavalla. Ja kun mä kuulin, että Hank kirjoittaa kirjan, niin voi vaan silleen, että oh my god. Jos ne on yhtään yhtä hyviä kuin John Greenin kirjat, niin mä tuun rakastaa sitä. Mun mielestä oli melkein parempi kuin mikään John Greenin kirja, vaikka John Green on molempari kirjailija, mutta niinku, ehkä Hank Green. Mä voin sanoa, että Greenin veljeksi, että on molempari kirjailijat. Tää kertoo tytöstä nimeltä April May, joka löytää semmosen patsaan keskellä New Yorkia, eikö vaan, kyllä. Se löytää patsaan keskellä New Yorkia joskus 3 aamuyöllä, ja sen kaveri haluaa kuvata siitä videon sen patsaan kanssa. Ihan vaan semmosen leikittelyvideon, ja se lataa sen YouTubeen ihan vaan huvikseen, ja seuraavana aamuna kun ne herää, niin siitä on tullut viraali hitti. Näitä patsaita on kaikkialla maailmassa. Niitä on niinku 10 kaupungeissa ympäri maailmaa. Ja ne on vaan kaikki niinku ilmestynyt sinne. Kukaan ei ole nähnyt, että miten ne on tullut sinne ja mitä nämä patsaat on. Ja koska April May on nyt niinku sit ollut ensimmäinen julkisuudessa näiden patsaiden kanssa, niin ihmiset rupeaa tajumaan, että hei, meilläkin on tommonen. Ja sit niinku sieltä tulee vaan maailman ympäri sille, että meidänkin kaupungissa on tommonen. Mitä ihmettä? Mistä nämä on tullut? Ja April joutuu tämmöiseen kunnon mediapyörteeseen. Ja tämä on tosi hyvä kannanotto mun mielestä sosiaaliseen mediaan. Mä kuuntelen Hank Greenin podcasteja, mä katson sen videoita. Niin tässä tuli tosi hyvin selville. Tai silleen, että mä luin tästä tosi paljon Hank Greenia. Niin kuin April May on tosi paljon, mitä Hank Green on. Ainakin se... miten mä oon saanut siitä niinku kuvan sen kaikista podcasteista ja videoista tälleen. Niin mä arvostin, että sä saisit omaa näkemystä tähän kirjaan myös tuotua silleen hienosti. Ja tää kirja on aivan upea mun mielestä tää kansi. Ja niinku... tää loppu...
Mä kuuntelin tämän äänikirjana, koska mun tämä ei ollut tullut vielä silloin, kun tämä kirja tuli ulos. Ja sanotaanpa vaan sen verran, että mun teki mieli heittää mun kännykkä niin kuin toiselle puolelle huonetta. Tai päin seinää, tai ihan mitä vaan, koska onneksi tästä on tullut jatko-osa. Koska mä olisin ollut niin vihanen, jos mä en olisi tiennyt, että tästä tulee jatko-osa. Koska niinku, ei kirjaa voi lopettaa noin, Mut joo, lukekaa An Absolutely Remarkable Thing ja kärsikää mun kanssa ennen kuin se jatko-osa tulee. Koska Mut mä todella toivon oikeesti, että ne tekee tästä suomennoksen, koska tää kirja ansaitsee suomennoksen. Mutta joo, siinä oli jotain mun tämän hetken suosikkeja. Kertokaa ihmeessä kommentteihin jotain teidän suosikkeja tällä hetkellä. Oletteko te lukenut tai lukemassa jotain tosi hyvää kirjaa? Oletteko te kattonut jotain hyvää sarjaa tai leffaa? Onko teillä joku lempi vaatekappale tällä hetkellä? En mä tiedä. Mutta joo, nähdään ensi videon parissa. Moikka!